Yksinäinen kulkija vasten yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. Nonnii, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontulox ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja tää videoajana on kuntavaalit 2021, joo. Sellaisen videon nimi. Tää tulee 13.6, koska silloin on kuntavaalit. Ja joo. Mä en oo kertaakaan äänestänyt. En tule äänestämään. Mulle tuli tänä vuonna ilmoituskirje, että äänestän jotain. Mutta mä en ole edes avannutkaan sitä kirjettä, enkä avaa, koska mä en ymmärrä yhtään politiikasta ja mitä vielä. En ole muutenkaan äänestänyt, vaikka kuntavaaleja on ollut, niin en ole ikinä äänestänyt, en äänestäkään. Silloin kun mä täytin 18 ja mulle tuli ensimmäinen kuntavaalikirjejuttu, niin. En äänestänyt silloinkaan. Mitä järkeä äänestä, jos ei tiedä mitä puolueita kannatan tai mitä äänestäni. Mitä järkeä sellaisessa sitten on? Ja joo. Mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä, jos en tiedä mitä äänestää, niin sit oo vaan äänestämättä. Mun tätini kerran yritti pakottaa äänestämään, mut en sitten mennyt äänestämään. Ja niin, mielipide kunnanvaaleista, no mun mielestä se on jo turhaa sellainen, että joo, mun mielestä se on ihan turha, kun ei tiedä mitä olen, että kannatan. Tai jos mä menisin äänestämään, niin mä en edes tiedä mitä mä äänestäisin. Mä pistäisin varmaan jotain randomilla sitten se, jos äänestäisin. Mut mun mielestä toi kuntavaalijuttu on ihan turha. Et, joo. Mut ei voi mitään, näitä pidetään jo vuonna, viime vuonna ei tarvittu pitää tämän koronan takia, mut tänä vuonna sitten pidetään. Ja joo, mun mielestä se on ihan turha koko kunnanvaali. Laitetaan kunnanvaalien ehdokkaat, julisteet tai kuvat johonkin näyville, niin nuoret tykkään tuhota niitä. Niin kuin mitä mä Tontsan videosta katsoisin, niin joku nuori sälli on hajottanut Sanna Marin kuva tosta. Niin. Senkin takia ei, tai on turha järjestää, kun nuoret jonnet tykkää hajottaa niitä ja. Niin. Kyllä.
Kukon kulma on ilmestynyt myös jotain kunnanvaaliehdokkaita siihen ikkunaan. Ja kun mennään Kukon kulman sisälle, niin siinä on ikkuna sellaisen ehdokkaan, joita en edes tuntenut, niin en mä nui enää äänestämään. Vaikka ensi vuonna on taas kuntavaalit, eli 2022 kuntavaalit, niin en tuu äänestämään. Mä en koskaan äänestä. Ja mä olen tehnyt sen jo aikoja sitten sen päätöksen, että mä en tuu ikinä äänestämään mitään kunnanvaaleista, niin. Ja mitäs sitten. Niin, mä en edes ymmärrä politiikasta, niin minä järkeä sitten äänestää, niin. Ja niin. En aina ääne, jos. Ja ruokaposti tuli. No. Niin. No. Niin, mihin mä jäin? Niin, no. Jos mä äänestäisin. Niin mä en aina Sanna Marinia äänestäis. Se on ärsyttävä ihminen mun mielestä. Niin. Jos mä äänestäisin jotakin, niin mä jättäisin Sanna Marinin äänestämättä. Mä äänestän jotain muuta sitten, jos mä äänestäisin. Mut en äänestä yhtään ketään. Se ei oo mun juttu. Ei oo mun juttu sitten. Joo. Kyllä. Jaa, joo. Kyllä. Juu. Ei tää kuntavaali ei oo tehty minulle. Ei. Vaikka nää järjestetäänkin, mut ei oo mua varten. Et joku saa äänestä mun puolesta, jos joku haluaa, niin. Et joo. Mutta joo. Tää video taitaa olla pikkuinen ja tässä se on moro.